Moikka moi, Pepovi tässä. Yksi uusi toiminto Photoshopissa on ylitse muiden Object Finder. Object Finderilla voit valita helposti kohteita kuvasta, mutta sen sijaan, että voisit valita vähän niin kuin yhden kohteen, tällä voit valita vaikka kaikki oleelliset kohteet kuvastasi. Sen käyttö ei voisi olla helpompaa. Lähdetään katsomaan, miten Object Finder toimii, ja tämä video kannattaa katsoa, jos Photoshopia käytät, koska tämä saattaa säästää sinulta todella paljon työaikaa. Valitse Photoshopista tätä sivusta tämä klassinen Object Selection Tool, joka on ollut Photoshopissa jo jonkin aikaa. Ruksaa sitten ylhäältä Object Finder-toiminto. Tämä miettii kuvaa vähän aikaa, näet tuolla logon pyörimässä, ja ehkä se lopettaa pyörimästä, se on miettinyt. Tämän jälkeen voit valita kohteita tästä erittäin helposti. Siirrä vain kursori sellaisen päälle, mitä haluat valita, ja napsauta. Ja niin kuin näet tästä, kyseinen kohde valitaan. Näet tällaisen korostuksen, mikä kertoo sinulle, mikä kohde valittaisiin, jos napsauttaisit tästä, jos painaisit sitä, vaat valittua seuraavan. Huomioon, että kuten muutkin valintatyökalut, tämä aina poistaa aikaisemman valinnan, kun tällä tavalla otat valinnan jostain. Ja jos haluatkin valita tällä tavalla tietyn kohteen, tai ehkä useampia kohteita, voit käyttää Shift-nappia. Yhden tällä tavalla valittuasi nimittäin, jos painat Shift-napin pohjaan ja napsauttelet seuraavia, voit helposti valita joukon kohteita yhdellä kertaa. Kas näin, valintojen tekeminen ei voisi olla simppelimpää. Sillä selvä. Oikea työkalu käyttöön, yksi ruksi ruutuun ja lähdet vaan valitsemaan. Ja tosiaan, yksi napsautushana valitsee yhden kohteen, mutta Shift-nappia painamalla voit valita sitten lisääkin. Muista, että automatiikka ei tietysti ole täydellistä ja voit hienosäätää näitä valintoja normaaliin tapaan, koska nämä ovat ihan vain tavallisia valintoja. Voit käyttää pikamaskeja tai muita keinoja näiden valintojen korjailuun ja huomaat niissä virheitä. Mikäli huomaat myös virheitä omissa digitaidoissa, kannattaa tietysti tilata tämä kanava. Sillä tavalla saat uusia digivinkkejä joka ikinen päivä omaan somesyötteeseesi suoraan. Muista myös tykätä tästä videosta, erityisesti jos siitä oli apua. Jokainen tykkäys auttaa myös kanavaani kasvamaan ja olen niistä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, toivottavasti videosta oli hyötyä. Mukavaa jatkoa, Vemove kiittää ja kuittaa.